täällä on Annabella, nyt on taas kysymys- ja vastaus keskiviikko. Ihanaa taas nähdä sut täällä videon parissa ja tällä viikolla me tehdään jotain tosi helppoa ja kivaa. Eli me tehdään omassa keittiössä ihana ihoöljy, joka kosteuttaa varsinkin nyt kun on pakkasta ja iho kuivuu tosi paljon sisällä. Eli sä tarvit 1, 2, 3, 4, 5 eri juttua. Eli ihan ensimmäiseksi, ja nämä kannattaa laittaa ostoslistaan, jos sulla on nyt siinä paperia ja kynää, niin osta luontaistuotekaupasta tai sun lähikaupassakin voi löytyä näitä. Aprikoosiöljy, sitten E-vitamiiniöljyä, sitten laventerin tippoja tai jotain muuta ihanaa tuoksuvaa öljyä, mikä on sun lempituoksu. Esimerkiksi tässä voisi olla ruusu ja tässä voisi olla myös semmonen kukka kuin geranium. Mä laitan sen tähän viereen tähän alle, mutta mä en tiedä miten se laitetaan suomeksi. Ja sit sä tarvit tämmöisen pienen lasipullon. Tästä tulee niin ihanaa. Eli nytten ryhdytään hommiin. Eli ihan ensimmäiseksi sä otat tämän aprikoosiöljyn ja sä täytät tämän lasipullon tuohon melkeinpä ihan täyteen. Eli kokeillaanpas. Noin. Me täytetään tää vähän niin kuin neljäs viisosaa täyteen. Sitten mä otan tämän E-vitamiiniöljyn ja mä laitan 1 teelusikan tätä E-vitamiinia öljyä tänne pulloon tänne sekaan. Ja jos sulla on joku, esimerkiksi mä pesen nyt tätä. Jos sulla on esimerkiksi joku tiputuspullo, niin sä voit myös käyttää sitä ja se toimisi tosi upeasti, koska kun sä laitat tämän teelusikallisen tonne pieneen pulloon, niin kannattaa olla tosi varovainen, ettei se mene yli. Mä tiputan sitä tästä sivulta. Noin. Nämä kaikki öljyt tuoksuu niin hyvältä ja tästä on maailman ihanin ihon kosteuttaja. Sä voit käyttää tätä sun kosteusvoiteen sijasta aina iltaisin ennen kuin sä menet nukkumaan. Sä voit myös laittaa tätä päivällä ennen kuin sä laitat sun meikin, mutta sä saat parhaimmat tulokset silleen, että sä puhdistat sun ihon illalla tosi hyvin ja sit sä laitat tämän ihoöljyn, joka kosteuttaa tosi hyvin. Ja nämä on tosi hyviä öljyjä, ei nämä mitenkään aiheuta aknea tai mitään muuta, eli näitä voi myös hyvin rauhallisesti käyttää. Ja sitten ihan viimeiseksi me laitetaan tätä öljyä tänne sekaan. Eli sä voit käyttää jopa 3 eri tällaista essential oils. Tämä on orgaaninen laventeriöljy. Mä aion käyttää nyt kokonaan tätä sen takia, että mä rakastan tätä tuoksua niin paljon. Mutta sä voit myös käyttää ruusua tai muita kukkien tuoksua. Ja yhteensä laitan 15 tippaa. Jos sä käytät eri tuoksuja, niin sit laitan aina vaikka 5 yhtä ja 5 yhtä ja 5 yhtä. Eli nyt mä laitan tää 15. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ups. Ja sitten me sekoitetaan tää seos. Meidän ihana ihonhoitotaikaseos. Näin. Mä opin tämän reseptin tämmöisestä kirjasta kuin Gorgeously Green, eli upeasti vihreä ja 8 askelta upeaan ympäristöystävälliseen elämään. Ja nyt kun tämä meidän seos on valmis, niin jos mä nyt menossa nukkumaan, niin mä puhdistaisin mun ihon tosi hyvin. Ja sitten mä laittaisin tätä muutaman tipan kämmenelle. Ja sitten mä hieroisin sen tämmöisillä pyörivillä liikkeillä mun ihoon hellästi. Näin. Tämä tuoksuu niin hyvälle. Ja sitten mä laitan loput käsiin, koska meidän kädetkin yleensä kuivuu tosi paljon. Ja näin ne tuoksuu todella hyvältä. Ja ne on kosteet. Ja sä voit pitää tätä ihanaa öljyä vaikka sun yöpöydällä tai sitten kylpyhuoneessa. Että sä oot aina valmis laittamaan tätä. Aina sekoita vähän ennen kuin sä laitat sitä naamaan sen takia, että nämä kaikki öljyt sekoittuu hyvin keskenään. Kerro mulle alle kommenteissa, että mitä sä tykkäsit tästä reseptistä ja kerro mulle, että ehditkö kokeilla tätä kotona. Ja jos sulla on mitään kysymyksiä, niin laita ne alle. Ja sitten myös mulle voi e-mailata kysymyksiä ensi viikon videoon osoitteeseen annabella@ethicalbella.com.
Haleja Brooklynista ja nähdään ensi kerralla. Moi!